Meikä kahden kierroksen jälkeen kisaa johtaa Hiihavia plus 2. Toisena Meikäläinen plus 3. Hyvä Teikäläinen! Ilmo Määttä ykköspooliin plus 4 tuloksella. Hyvä ykköspooli. Ja Jägeri on plus 5 ja Lehtisen Mäki plus 8, Pekka, niin on kakkospoolissa. VTP:ssä ei varmaan, ei kukaan muu kirjoittanut kuin Meikäläinen. Teikäläinen! 173 senttiä siellä tällä hetkellä pohjaa. Jos ei mitään muita, niin aloitetaan finaalikiesi ja Jani kuvailee tuossa ja temppiä kaa. Mikä on, kun ei taido riitä? Mikä on, kun ei onnistu? Onko niin, ettei niitä voi sieltä, niin koskaan ei kylvetty? Toissa vuonna ajattelin Lahteen matkustaa, siellä sitten pistää isot rahat poikimaan. Ideahan toiminut ei alun perinkään, ja toteutus jäi kesken, kun jäi muuta miettimään. Viime vuonna päätin itseäni sivistää, nousin lentoon infon kultasiivin. No helmikuussa täytyi kurssikirjat hävittää, en jaksanutkaan perehtyä niihin. Mikä on, kun ei taido riitä? Mikä on, kun ei onnistu? Onko niin, ettei niitä voi sieltä, niin koskaan ei kylvetty? Viikon vietin enimmäkseen kotona, asioita hissukseen mä mietin. No hommat alkoi meikäläistä sitten kiinnostaa, turhaan jumitin mä jälleen oven tieliin. Jos keittymään ihmistä ei suunniteltukaan, ja edistys on sana helinää, niin silloin liityt meihin, otat kaiken rennommin, et miettimään näitä enää jää. Mikä on, kun ei taidot riitä? Mikä on, kun ei onnistu? Onko niin, ettei niitä voi sieltä, mihin koskaan ei kylvetty? Sieltä, niin koskaan ei kylvetty.
ja se meidät yhdistää. Kerran menin ravintolaan, sieltä naisia saa, mut ne katsoivat vain yhtä jääkiekkoilijaa. Silloin minäkin päätin pakaroistani näistä, tiedän niin isot, että silmät putoilevat naisten päistä. Musta nyt mä sen kekkasin, mä taidan olla pikkasen sekasin. Katsoin maailmaa ja näin mä sen kelasin. Taidan olla väärinpäin, tai sit koko maailma väärin näin. Ja mä päätin näin, net hihani käärin näin. Kaikki korttini pelasin, salaisuuteni suurimmat paljastin. Ja ne voimaksi valjastin, varokaa valheen paljastin. Alasti kelluen lumpeen lehden, laulaen työtäni tehden, ei purista vyötäni, eikä häiritse liskot mun nöötäni. Sitä voi valjasta voimansa, jos uskoo siihen voivansa. Ei silloin väli, mistä on tullut, vaan sille, millainen mä oon. Ja onko valmiina mä oon, ei silloin väli, et on hullu. En tiedä, oon nähnyt henkiä, oon kulkenut paljaat varpaat kenkinä. Minä itse, itseni renkinä, oon esiintynyt Jeesuksena, levittänyt ilosanomaa. Mulla on aina paljon sanottavaa, mut nekin ovat sanoja. Oon avoin mielen säästäni, avoimesti sekasin päästäni. Siksi kai oon niin huoleton, tiedän olevani kuolematon. Alasti kelluen lumpeen lehdellä, laulaen työtäni tehden, ei purista vyötäni, eikä häiritse liskot mun nöötäni. Sitä voi valjasta voimansa, jos uskoo siihen voivansa. Ei silloin väli, mistä on tullut, vaan sille, millainen.
tulevaisuuteen. Mikä vuosi on? Onko suosio? Kävin kasarin flipperis, sit tysärin glitteris. Millennium meni, mitä hän sitä sit tekis? Paljon sun kello on? 2016. Jos oot myöhäis, voidaan treffaa sun tulevaisuudes. Voi pari ukemiin, vähän liian tukeviin. Meinikin nous just ihan eri lukemiin. Kun valot jää vähän himmenis, aika matkal kun Jenni ois vieläkin himmelis. Onks todellinen oleellis? Kaikki niin koneellis. Mistä nättii tekemist? Etenis jotain backii, siit on niin setelis. Paluu tulevaisuuteen, tahdotko mennä vanhaan vajuuteen? Tartu tilaisuuteen, uskotko vielä tulevaisuuteen? Ei lähdetä ni backiin, DeLoreani kiihdyttä tahtiin. Paluu tulevaisuuteen, paluu tulevaisuuteen. Mitä sun putuu, puhelin tutuu, deja vu sutuu. Nostetaan voi nyt muutama päivä vielä rukkuu. Vaiheella aineella surfataan netis. Paneella maineella mitä nyt tekis. Maapallo tallotaan rikki. Minkki kädessä mies karaoke sitki. Uskot vaan ittees, ei oo kellekään tääl vaihteeks. Me juostaan futureen kohti. Kuka tääl oikeesti järjellä pohtii? Ostiin lentävä lauda, mun on mentävä rauha. Miss on mun teksti TV? Älä odota JVG Nexti CD. Paluu tulevaisuuteen, tahdotko mennä vanhaan vajuuteen? Tartu tilaisuuteen, uskotko vielä tulevaisuuteen? Ei lähdetä ni backiin, DeLoreani kiihdyttä tahtiin. Paluu tulevaisuuteen, paluu Poika, aina hai
paistanut kuuna ja klaavaan, siksi me ollaan coachin kanama. Playerin Sparta Jeesus, ei no haipinen varmaan Jeesus. Omalla ajalla, omalla tavalla, haipii pelkäl omalla kamalla. Syntynyt härmäs, kaukana särmäs, nyt tuu peesi, jos tarvii jeesi, ymmärrä, sä tiedä. Tunneis väli vähän kirveekö, illan saa pesti pirtelö. Rakentamassa parempaa Suomea, vuoteja historia ennen kuin korjaa kuolema. Häviö, sä voit olla työtön, siksi me lähdetään voitolla yöhön. Häviö, sä voit olla työtön, siksi me lähdetään. Pitäjä, sä et mua pidättä. Märkä istuu jäähyltään, pidä junnu pää ylhään. Piti olla hallilla, mun lipus lukee Tallinna. Märkä istuu jäähyltään, pidä junnu pää ylhään. Oliko se? Kiitos. Tämä luulen, että se on